Hei, mun nimi on Heidi Rautiomaa ja olen ollut seurakuntayhtymässä töissä oppilaitospapin sijaisena ja kansainvälisen työnsihteerin sijaisena. Ja tehnyt siinä tietysti uskontojen välistä vuoropuhelua, koska näen, että kirkko ja kristittynä aina ensisijaisesti on uskontodialogissa, aina dialogissa ympäröivän maailman kanssa edustaen jollain tavalla sitä omaa uskonnollista vakaumusta, koska yleensä uskonto, jos ihminen johonkin uskoo, niin se läpileikkaa ja määrittelee aika pitkälti hänen oman elämänsä toimintoja ja valintoja. Uskontojen välinen vuoropuhelu on Suomessa vielä melko pientä, mutta on ottanut nyt viime vuosina isoja hienoja askeleita. Kun itse aloitin uskontojen välisen vuoropuhelun tämmöisenä aktivistina eritoten vuonna 1999, mutta ensimmäisen kerran astuin moskeijaan, tai niin sanottuun moskeijan islamilaiseen rukoushuoneeseen 1993 naisten koranipiiriin. Niin kun siitä lähtien ajattelen, miten tässä on matkaa tehty, niin ollaan onneksi nyt viime vuosina edetty. Muistan, kun aloitin, niin mua ihan syytettiin siitä, että mä oon uskontoja tässä yhdistelemässä ja sain osakseni muuten vihapuhetta, että aika moni tuomitti mut helvettiin ja sanoi, että mä oon paholaisen kätyri ja syön paholaisen lusikasta, kun olen muslimien kanssa yhteistyössä ja ystävä. Onneksi näitä puheita ei enää kuule. Ei tarvitse enää todistella ja monen kertaan argumentoida, minkä takia uskontojen välistä vuoropuhelua tarvitaan. Se on aika monella jo sillä tavalla ymmärryksessä. Mutta se, että mitä sillä uskontojen välisellä dialogilla, vuoropuhelulla ja yhteistyöllä ymmärretään, niin siinä ollaan vielä jollain tasolla hukassa, että on erilaisia käsitteitä. Toki me ollaan ihmisiä ja meillä on erilaisia motiiveita ja agendoja, mutta mua huolestuttaa se, että uskontojen välinen vuoropuhelu helposti liitetään asiantuntijoiden ja tämmöisten teologien harjoittavaksi asiaksi, että ikään kuin tavallinen ihminen ei voisi harjoittaa uskontojen välistä vuoropuhelua. Jokainen voi edustaa sitä omaa uskonnäkemystä, omaa katsomusta ja sillä tavalla on oman katsomuksensa asiantuntija. Ja mä kannustaisinkin ihmisiä vaan rohkeasti keskustelemaan elämää suuremmista kysymyksistä. Ja ainahan ei tiedä vastauksia kaikkeen ja sen takia täällä maailmalla ollaankin, että kohdataan toinen toisemme ja löydetään yhdessä niitä vastauksia. Se oikeastaan on uskontodialogi yksi tämmöinen määrittävä tekijä, että ollaan avoimesti kohtaamassa toinen toisemme ja sitten opitaan toisilta, että me ei olla kukaan valmiita siinä omassa uskossa tai siinä uskon näkemyksessä, vaan mehän tehdään tässä koko aika matkaa. Ja dialogi, se jos joku on myöskin tätä prosessia. Et se milloin dialogi alkaa, niin sekin on myöskin hyvin tavallaan mielenkiintoinen kysymys, että joskus tuntuu siltä, että me ei ole edes vielä aloitettu dialogi, vaikka ikään kuin puhutaan uskontodialogista. Että me vasta jaetaan informaatiota. Että mä itse uskon semmoiseen syvään dialogiin, mikä muuttaa sillä tavalla myöskin sitä omaa näkemystä, koska sä peilaat sitä toiseen ihmiseen ja se toinen ihminen on sulle peili.